Lehtonen, Suomen Cupin mestaruusmatkasi Kangasalaan, miten hyvältä se oikein maistuu? Matka oli pitkä ja lyhyt tavallaan, että kaikki kävi aika nopeasti ja ei olisi ollut huikeampaa päätöstä, että mä sanoin, että jos mä sain pukea tänään Kangasalan pelipaidan päälle, niin siinä oli niin kuin jo paljon sydäntä ja siinä oli iso fiilis. Ja mä toivoin jossain sisimmässäni, että tämä päivä päättyisi niin kuin se päättyi. Et tästä iso kiitos tytöille. Se on heidän ansio, että me ollaan tänään finaalissa ja sitten finaalissa voi tapahtua mitä vaan, kun kaikki siihen uskoo. Niin sitten päätös oli tää, niin kyllä huikeat fiilikset. Tuohan oli aikaisemmin jo 3 Suomen Cupin voittoa. Miten erityisen tästä tekee, että tuli nimettömällä kasvattajaseurasta ja valmentaja oli sama coachi, joka oli silloin, kun sä olit juniori? No ihan mielettömän tärkeää. Että ei tätä oikeastaan, totta kai niin kuin junnuna, että jostain se ura lähtee ja ne ensimmäiset voitot osalle tytöistä se oli tänään. Mutta sitten tämmönen paluu kaikkeen, että vaikea tavallaan syksy ja toi, että seura meni nurin. Ja sitten paluu tänne ja se Kangasala, joka kuitenkin me ollaan noustu siinä vuonna kakkosarjasta ykkössarjan, kun mä oon ollut Suomessa, niin he on tehnyt koko näiden vuosien aikana työn, että pääsee liigaan. Ja sitten mä tupsahdan tänne paikan päälle, mä pääsen pelaamaan Suomen Cupin finaalia ja sieltä tulee kulta Kangasalan kanssa, niin ei niinku mahtavaa. Tässä on niinku jopa semmonen, että tähän voisi niinku lopettaa, mutta kun mä en vielä malta. Toisen erän jälkeen näytti Kangasalan tilanne heikolta. Olitte niin sanotusti pienessä sillassa. Mistä tämä huikea nousu oikein lähti? Meillä on henkisesti tosi vahva joukkue ja Riikka omalta osaltaan Lehtosen Riikka toi varmuutta meille ja uskoa ja huusi ja puski koko ajan. Et mä luulen, että Riikalla oli iso osa siinä henkisellä puolella, vaikkei aluksi ehkä pelillisesti niin ollutkaan, vaikka hänkin sitten pääsi hyvään vauhtiin. Mutta henkisellä puolella tuolta kopista jostain kaivettiin ja on kaivettu treeneissäkin vaikeina hetkinä tällaiset pallot ja hommat voitoksi, niin sieltä se varmasti lähti. Mitä tulevaisuus tuo Riikka Lehtosen tullessaan? Tulevaisuus on auki, että toivoisin ulkomaille kevääksi lentopalloa jatkamaan, että vaihtoehtoja on tietenkin, että lopettaa tähän, mutta mä en jaksa uskoa siihen ja sitten toisaalta, että en mä haluaisi Suomeen jäädä, että se ei ollut mulle kuitenkaan, ei vielä, jossain vaiheessa sanoin, että ei ehkä koskaan, niin siksi tää oli niin ihan mahtavaa, että mä pääsin tällaiseen tilaisuuteen käsiksi ja sain pelata täällä tän, mutta en mä tiedä. Mulla on kaikki auki. Mä oon työtön. Sitten pitää kysästä vielä, että sä oot ollut aika monen maailmanmatkaaja, että oot käynyt Japanissa, oot käynyt Italiassa, Ranskassa, Kreikassa, Turkissa, jopa niinku Azerbaidžanissa. Onko se niinku joku uusi maa, mihin haluaisit vielä lähteä pelaamaan? Ei välttämättä. Että Brasiliaan nyt voisi tietenkin mennä, että sehän on lentopallon huipputaso ja niinku kiva maa ja siellä mä en ole itse asiassa ikinä edes käynyt koko maassa. Mutta ei se ole niinku mikään tavoite. Et kyllä mä niinku nyt katon joukkuekohtaisesti, että mistä tulee tarjouksia ja minkälaisia ja pelataanko Eurocuppia. Et kyllä ne niinku ratkaisee, että en mä lomalle lähde, vaan mä lähden töihin. Niin tehdään lomareissut sen kura loppuun.